Aika lähtee nyt! Hyvä! Mikä tuossa oli noin tarkkuusjutut. Oltiin tasoisen vahvoja koko ajan ja loppua kohti vaan kiristettiin. Ja tandem hiihto oli kova. Lyötiin lisää vaan löylyä tuohon loppuun. Heti kun piti järkeä käyttää, ettei saanut näyttää suorituskykyä, että joutui vähän rauhoittumaan, niin se oli ehkä meidän semmonen kompastuskivi tänään. Ei riitä, että tekee parhaansa, täytyy myös onnistua. Mennään!